Me ollaan täällä JM Rally Parkvermeen, eli mun ralliautomuseossa, mihin on kerätty autoja, kalustoa ja palkintoja. Ja nämä on sitten yleisölle nähtävissä, että saa tulla katsomaan näitä tänne tuuriin, näitä autoja ja palkintoja ja sun muuta. Tämä on kesä siinä auki ja sitten ollaan myös tietysti tilauksesta auki, että ihmiset pääsee näkemään näitä autoja. Ja tietysti muutamia, kun on sattunut joskus vähän pienen ulosajoja, niin niistäkin on jäänyt jotain muistoja, mutta voidaan katsoa niitä tarkemmin. Meillä on niin kuin neuvottelutilat tuolla, edustustilat yläkerrassa. Sitten on nämä työtilat, missä JM Sports Oy toimii. Että rakennetaan klassikko kautta historic ralliautoja ja tehdään niihin osia. Näiden ralliautojen rakentamisen ohessa myös meillä on tämä 3D-tulostus. Tämä auttaa meitä tekemään niin kuin kappaleita näihin ralliautoihin, mutta myös tehdään tuotantoa asiakkaille. Ja pystytään tekemään kappaleita, mitkä on pyöreitä tai vaikean muotoisia. Ja nyt ollaan täällä meidän koripajassa ja täällä on valmistumassa Mitsubishi Lancer Evo Evolutio 3 ralliauton kori. Niin tässä niin sanotussa vanhalla Töysän kunnan alueella, niin siellä hitsataan turvakaaret ja sitten kun tämä on saatu tämä auto siihen malliin, että kori on tehty, niin sitten se menee tuohon Alvorille maalaukseen, että meidän ei tarvitse lähteä niin kuin satoja kilometriä ajamaan, että rakentaakseen tämmöisiä autoja. Sitten tässä nämä kaksi autoa on ollut niin kuin ihan nyt viimeisiä hetkiä valmistumassa, eli tuolla tehdään nyt sähkötöitä, eli moottorin johtosarja-auto, sähkösarja on niin kuin menossa paikalle, niin tehdään viimeistelytyötä niihin. Ja Toyotan tehdastallin pääpaikka ja kehitys ja autojen rakennuspaikka on Jyväskylässä. Tämä matka on 150 kilometriä. Mä oon oppinut elämässäni ajaa paljon autolla, niin se menee hienosti autossa, koska mä voin puhua työpuhelut. Vaikka on Toyotan tehdastalli, niin mun ei tarvi asua kuitenkaan Jyväskylässä. Mä pystyn hienosti hoitamaan tämän täältä Alvorelta käsin, niin tässä on niin kuin, osuu kyllä mun mielestä tosi hyvin niin kuin kaikki yhteen. Että mulle kyllä ihan ihanteellinen tilanne, että pääsee olemaan tuossa rallimaailman huipputiimissä töissä ja sitten pystyy vielä vähän kattoon tätä omaa yritystäkin samaan aikaan.